Moi. Koronaepidemia jatkuu ja yltyykin. Ja tässä täysin ainutlaatuisessa kriisitilanteessa kokoomus eduskunnassa ja muutoinkin luonnollisesti tukee hallitusta niissä rajoitustoimissa, joihin hallitus on päätynyt. Toki olemme välillä myös rohkaisseet ja kannustaneet hallitusta toimimaan. Mutta tarvittaessa olemme myös kriittisiä ja Helsinki-Vantaan lentoaseman osalta on kaikki syy olla enemmänkin kuin kriittinen. Nimittäin aluksi tuolla kentällä ei mikään toiminut siten kuin piti. Päinvastoin kentästä tuli eräänlainen pandemiaportti, jonka kautta Suomeen tuli tuhansia suomalaisia jopa pahimmilta epidemia-alueilta, ja he eivät tullessaan saaneet kentällä juuri minkäänlaista ohjeistusta ja opastusta. Se ei tietystikään ollut tänne kotimaahansa palaavien suomalaisten syy, mutta on kaikki syy kysyä maan hallitukselta, miten tämä oli mahdollista. Rajoitustoimilla pelastetaan ihmishenkiä, taloudellisilla toimilla pelastetaan yrittäjiä, yrityksiä ja työpaikkoja. Näiden taloudellisten toimien osalta olemme esittäneet, ehdottaneet ja jopa vaatineet hallitukselta tuntuvia toimenpiteitä. Ja meitä on mielestäni myös jonkin verran kuunneltu. Pienet yritykset toki tarvitsevat myös takausta ja luottoja, mutta yritykset tarvitsevat myös huomattavaa ja nopeaa suoraa taloudellista tukea. Teemme kaiken voitavamme sen hyväksi, että se mitä tapahtui 1990-luvun alun lamassa ei toistuisi. Silloin nimittäin yrittäjät menettivät elämäntyönsä ja palkansaajat menettivät toimeentulonsa. Yhteiskunta menetti vuosiksi näiden yrittäjien tuiki tärkeän taloudellisen toiminnan. Yksi koronakriisin surkeimpia seurauksia on se, että isovanhemmat eivät voi nyt olla läheisissä tekemisissä lastenlastensa kanssa. Tuolla ne keinuvat minunkin elämäni ilo ja valo. Leo ja Kerttu. Moi!